No niin, hyvää päivää ihmiset, se on Tuba ja täällä minipelien parissa ja tällä kertaa meillä on Jonttu mukana. Sano moi Jonttu. Moi. Moi. Meillä on siinä moderaattoriskin, niin tän on käytännössä Aleksiniskin, niin Protogaming is fun, you should try it. Tuo sopii, jos mä nyt ymmärsin protokammit oikein, niin se sopisi modelle. Mutta siis joo, meillä on Jonttu mukana. Jonttu, kerroi tästäs jotain. Onko sulla YouTube-kanava? No, ei, mutta varmaan joskus tulee. Joo, varmaan joskus tulee Jontulle YouTube-kanava. Mutta Jonttu, koska sä oot vierailevana tänään, niin... Niin muuten, tästä vierailevasta jutusta. Koska tää video on mennyt vähän eteenpäin, niin eka kommentoija, Jonttu sinua nyt lasketa tähän, eka kommentoija, jolla on Minecrafti ja muuta, niin eka kommentoija, joka kirjoittaa sinne ihan mitä tahansa, voi päästä minun seuraavaan minipelivideon mukaan, jos siis haluaa, kirjoittaa vaikka sen, että niin kuin kirjoittaa eka tai jotain ja sitten laittaa vielä siihen lisäksi, että haluaa minunkaan minipelivideon, niin eka joka kirjoittaa sellaisen kommentin, jossa se kertoo, että se haluaa minun minipelivideon, niin pääsee minun seuraavaan minipelivideon vieraaksi ja päättää, mitä me pelataan. Jonttu, paita se nyt, mitä me pelataan. No... Mennäänkö me vaikka tohon... Tohon Skywarsiin? Skywars käy hyvin. Me on siinä ihan... Keskivertopelaaja, voittanut kaikki pelit, mitä on pelannut. Missä se on? Oliko se tuo... Joo, se on... Se on se ihme. Silmä. Me mennään tiimiin, vai mitä? Joo. Normal mode. Okei, onko sulla kittejä? Ei muuta kuin se normi, joka on aina. Juu, minulla on tää Armorer-kitti tällä hetkellä käytössä. Tässä on sit sellainen, tiiäksä, kun tässä saa niitä hakkuja, niitä, kun sitten, kun hakkaa jotain vaikka... Mun mielestä, jos ei se ole muuttunut, niin silleen, että jos hakkaa timanttia, niin siitä voi tulla vaikka Timmu Chestplate. En oo kuullut tuosta, mutta hyvä tietää. Siis sä, no okei, ota siihen... Ei ollutkaan, se oli vaan toi hive. Juu, hivessä... Niin joo, hivessä oli se, mä muistan. Hive MC. Haluatko kuulla mun suunnitelma, mitä me nyt tehdään? No. Me ei niinku todellakaan olla menossa minnekään. Me rakennetaan seinät tähän meidän ympärille ja odotetaan, että chestit riifillaan. Koska tänne voi ihan hyvin toisella riifillaus kerralla tulla samaa tavaraa, mitä keskelle. Ja musta vähän tuntuu, että sulla on vähän paremmat kamat kuin mulla. Juu, mulla... Ota kirves. Vai miekka, kumman haluut? No, tää kelpaa. Juu. Millä versiolla sä oot? Mie on 1.8.9. Joo, mäkin oon. Joo, se toimii... jatka. Niin se toimii paremmin kaikissa servereissä kuin 1.9. Niin, ja kato... Tällä hetkellä. Niin. Ja siinä vaiheessa, kun siulle päivittyy niin kuin tuo hyökkäysmekanismi, mutta sun vastapelaajille ei, niin se on sitten siinä vähän epäreilua. Niin. Että niin kuin sijoit käyttää sitä uutta. Tai ainakin sillä tavalla on Mineplexi suhteen, mitä me on itse kattonut, että muut M-klikkaa niin ihan täysillä. Niin jos jotkut käyttää 1.9 Mineplexissä, niin esim. Survival Gamesissa on se kilpi, jos pitää miakkaa kädessä. Niin. Meidän saarella pitäisi olla 3 timanttia, mutta ne on jotenkin silleen hankalasti tuolla reunoilla, että sinne on vähän hankala päästä. Hankalasti siellä reunoilla, että sinne on hankala päästä. Hyvä minä. Hyvä Suomi taas kerran. Vahi siellä ylhäällä, että kukaan ei tuu jooko. Juhu. Löyty. Come to me. Täällä. Siinä on toinen. Katsa. Kumpi ottaa timanttimiekan? No, en mä tiedä. Jos sä otat timumiekan ja mä otan sen sun rautamiekan. Joo, käyhän se. Mie varastan kaikki parhaat tavarat. Velho muuten näköjään Joonas serverille, koska se on mun kaveri, niin mä huomasin. Joo. Tuolla keskellä ne vaan tappaa toisiaan ja sitten me ollaan ihan rauhassa vaan täällä.
Jossakin vaiheessa tulee Ender Dragonit ja se on sitten dislike. Siinä. Ja luisi Enchanter Kitin. Minun on ottaa daily questit, mutta ihan sama. Muuten hypeet sille, että Velhon pääs, mikä se on Y80-levulle tässä Minecraftissa. Siis tällä hypiksellä servolla pääs 80-levulle. Minuutin, alle minuutin päästä on refillas, niin me kai voidaan ottaa siihen asti. Ja nyt minun joudun keksiä koko ajan puheenaihetta, koska niin kuin ei halua, että tulee sellaisia Agvard-jäätymisiä. Muuten, niin, joskus minä kerran melkein sain... No siis minä... Hetkinen! Täällä alhaalla on arkku. Niin suoraan sen... Näihin saarien timantit on laitettu eri tavalla, kun tuolla näkyy, että siinä arku alla olisi timantti. Ei kun hetkinen, se on kaksi blokkia siellä. Mitä minä nyt sekoilen? Siinä on tyhjää meillä. Juu, ei mitään. Minä sekoilen nyt jotakin outoa. Ja chestit riflalla. Minä kerran kaverin kanssa yritettiin saada ihan törkeästi näitä juttuja. Niinku siis tehtiin kauheasti chestiä ja sitten tajuttiin, että ne riflalla noin me oltiin surullisia. Povi! Saitko? Aa, ei. Sinua ammuttiin povilla. No. Ilkeitä midimiehiä povien kanssa. Mä oon joskus pelannut tätä mappia. Mä sain ton kompassi. Miekin sain. Mulla on kaksi. Eiks tällä voi trakata noita pelaajia? Juu, sä voit varmaan ottaa sen lähimmän pelaajan. Tänä emme ole varma. Johonkin se nyt vaan kuitenkin näyttää. Ota tää pikki maassa. Mä en oo sulle kuluneemman pikki, koska sillä on hakattu kolme blokkia. Ja mä haluun uuden, jota ei käytetty ollenkaan. Tää antaa niin itsekkään kuvaa minusta. Mut tää on yleensä se taktiikka, jota me on käyttänyt esim. Velhonin kanssa, että me jäähän vaan tänne kämppiin. Joo. Oh my god, human. Nyt pitäisi tulla näihin chesteihin Enderbearilta, että me päästään midiin turvallisesti. Älä nouse yhtään. Tuolla sekaisin oleva ihminen, joka yrittää ampua nuolilla. Ohi. Ei mennykkään ohi. Pekapo. Kato. Ho. Au. Okei, minä en enää näyttäydy sille. Tippuksi just... Se tippui just voidiin. Me voitettiin. Minä en tajunnutkaan, että me oltiin ainoat senkaan. Se vaan heitti Enderpeallin tohon seinään. Juu, minä en tiedä mitä se yritti. Minä olisin tuosta niin... Minulla on nämä questit aktivoituna. Mennäänkö me johonkin muuhun nyt vai uuteen Skywarsiin? Minulla on ihan sama, sä oot vieraana, sä päätät. No. Mä tiedän. Mennään vaan toiseen. Juu. Käy. Teams. Tuossa. Me tuijotan niinku sitä kylttiä ja mietin sillä, Teams, olikohan se tää? Oothan siellä täällä. Hyvä. Lumimaailma me. Mut kuten näit, tuo suunnitelma toimii. Jep, uusiks vaan. Uusiks vaan, eli kämpitään täällä. Mä otan tän chestin, jossa... Oliks sulla jo valmiiks armorit? On mulla valmiiks armorit. Oliks sulla äskenkin muuten joku... Kiitti, että sulla on noin armorit jo valmiiksi. Joo, mulla on armorer-kitti. Siä saat nytten... Moi, siä varmaan haluut tippua alas. Siäkin haluut tippua, selvä. Tulkaa vaan molemmat alas. Vois tehdä silleen, YOLO! Vettä! Jonttu! Mä oon vedessä. Jos siä nyt kuolet, se on VP.
pois! Silloin on nolla tapoin se. Tai joku yrittää tappaa siot. Jonttu, ei! Rek... ja sitten sieltä tuli, siellä oli joku. Kato. Kii, hei, mutta nyt tullaan vähän... Hello. Yrittääkö se päästä vielä ylös? Ei se pääse. Okei, tuu tuohon minun nenän eteen, niin mä annan sulle nää tavarat, mitä se varmaan hei, haluat. Hei, haluatko sä toh? No kiitos. Mikä tää on? Nopeus, selvä. Mulla on niitä kaksi. Juu. Tai oli. Tuossa on tuo yksi timantti riskialttiisti, mutta me en saanut yhtään, mikä sen nimi on. Jäätää. Hakkua? Niin, siis me en saanut rautahakkuun, niin me en voi kaivaa. Täällä on miekka minulla. Haluatko? Ei kun sulla on rautamiekka, et se pärjät. Mut siis, mitä me nyt kolme viimeisintä peliä, mitä me on ikinä voittanut, niin... Oon vähintään voittanut niinku putkeen. Ja nekin oli viimeisimmät pelit. Niin joo, nyt tuli meillä on 4 pelin voittoputki. Taitaa refillaa tota... 2 minuutin päästä vai? Juu, mä huomasin. Justin selvästikin haluu tippua. Miksi se laittolaa? Mie en tiedä mitä se tekee. Se on varmaan se suoja. Jos se tippuu, niin se hyppää siihen. Juu. Se ottaa sen vaan pois. Onko sulla Golden Apple? Ota Golden Apple. Jep, se tulee. Se tulee vaan YOLO! Jonttu, ei! Sekin tippuu. Okei, mutta saat siis sitä sua. Pisteitä. Mä spektaan sua. Joo. Minkälaiset varusteet sillä keskellä olevalla tyypillä on? Iron chestplate ja diamond kypärä ja iron housut sitten. Täällä on toinenkin, jolla on... Oliko täällä? Ei tää tainnut olla edes toista. Ei voi olla toista, kun tässä on 2 pelaajaa ja 2 tiimiä. Joo. On sillä sitten enchantattu iron miakka. Oh god. Mä oon pikkasen häviöllä. Nyt se sai timukengät, kun taas refillaa. Joo, nyt kuumattaa. Mulla tosin on käytännössä kattoa 4 paikkaa, joista käyvät tavaraa. Ihan just toi refillaa. Juu, mä tiiän. Mut se vaikuttais olevan tulossa tänne. Pystyis sä TNT:tä heittää silleen? En mä tiiä. Ei. YOLO! Get wrecked, ihmiset! Hetkinen, miksi se tippui ja tuli takaisin tohon? No, ainakin minä voitin. 2 voittoa putkeen. Niinku videolle tullut 2 voittoa putkeen. Niin. Videtään 3. kertaa ja katsotaan tuleeko voitto. Siinä vaiheessa... Oota hetki. Sop. Minä saan noita souleja. Ootas hetki. Me voidaan vaikka, kun ollaan seuraava pelattu, niin vaihtaa vaikka servuakin, jos käy. Ootas. Joo, me saan... Noin, nyt meillä on 3 soulia. Vedetään 1 kierros ja sitten me voin vaikka kuvata... Me voin kuvata vaikka toinen video sitten, kun me pelataan nyt 3 Skywarsia putkeen. Meillä on jo valmiiksi linna, tää on mahtavaa. Jos mä saisin valita automaattisesti itselleni mappi, jota me pelasi aina, niin se olisi tämä. Tää sopii niin mun tyyliin. Mä otan tän sesti, ota siis se toinen, sieltä sinun nurkasta. Täällä on Sarsnes 1, toi miakka tää. Kivi vai mikä? Kivi. Kivi. Se on pikkasen parempi kuin rauta. Niin.
Ota sinun nahkakengät, niin me katsoit, että tänne ei tuu ketään. Tsup. Tsup. No se hyppäs midi. Mä en saanut tapettua sitä. Onks sulla kuinka paljon rakennuspalikoita? 24 tonne ja 32 puuta. Okei. Okay. Tää on rakennettu kivasti, niinku tämä... Sanois nytten tää linnake. Niin. Se on ihan hieno, kun tekee tämmöten rikkinäisen tai tämmöten, kun tossa on noita eri juttuja. Tossa niin. Stonebrickissä. Sanoinhan mies sulle, että... Jatka. Tässä on semmonen jolotaktiikka, että tekis vaan korkean torni, tai sen verran korkean torni, ettei kuolis, kun sieltä hyppää silleen, että hyppäis tonne midiin vaan siitä. Juu, se... Mie on muistaakseni nähnyt jotkut käyttää tuollaista jolotaktiikkaa. Mutta minusta tuntuu, että nämä minun PvP-skillit tuhoutuu sitten 1.9. Miksi me teen kaksi rautamiekkaa? En tiedä. No, nyt jos ei nyt löydy yhtä rautaa, niin me ollaan erittäin huonossa. Löytyy yksi rauta? Pidä ylhäällä huoli, että tänne ei tuu ketään. No nyt meillä on kaksi rautaa. Niin. Joku tulee! Mä tuun sen selkään jaloon! Silloin Timu miekka se rik. Jee! Yeah. Silloin kirves. Sä saat ton. Joo, sait siellä siltä jotain. Yksi rauta on ja yksi kulta ja kulta on minä sain. Joo. Tehän tälleen, niin me ollaan turvassa. Tiputtiksi sulle... Tuo saarella, josta on polku tänne, niin on joku. Niin, mä tiedän, mä huomasin. Älä me. No, kyllä mä sen voitu. Oota hetki, kun me tuun mukaan, kun me saan just Timu miekan. Se on rip. Ai ei, se taas, se oli afki ja mä sain siltä Timu miekka. Okei, mut me te... Mie en tee Timu miekkaa. Siä hoijat kaikki tava... Siis kaikki asia on nyt minun puolesta. Sä vaan täällä hakkaat jotain rautaa, kun mä tapaan kaikki täällä. Juu. Okei, mutta... Nyt pitäisi löytyä... Hetkinen, tuo noiden paikka on tyhjä, mie suunnista sinne. Toivottavasti mie en kuole. Jolo... En kuollu. Onko ne ottanut kaikki timanteet? Ei oo voinut ottaa. Jep, täällä on vielä pari. Täällä on chestit vielä... Afkas, mut sillä oli kamaa. Se on nyt ottanut yhden chestin ja sit se afkas. Tätä se ei ollut ottanut. Hmm. Onks täällä crafting benchi? Pakko mennä takaisin omalle saarelle. Jolo, jos me nyt kuolen, niin se on pp. Kauheat kuumotukset. Okei, pitäis löytyä vielä yksi timantti. No, hyökätään tonne. Se on tyhjä muuten tuolla. Tästä seuraava toi, jos siellä olis. No. Pitäne mennä sinne sitten. No otas hetki, mie varmistan, että... Sä voit tehdä tota tietä, koska mulla on semmonen juttu, että mä en pysty käyttää oikein sniikkiä. Sinne meni tyyppi. Tai mä en pysty käyttää sniikkiä, niin mulla on toi... Refill. Mä en pysty käyttää shiftiä kunnolla, niin mulla on sniikki F:ssä, niin mä en oikein osaa käyttää sitä. Joo. Surullista. Tarvitsee armoreita mitä? Kengät multa puuttuu. Onks tässä joku juttu, että tää vaihtaa automaattisesti armoreita? Aina kun saa parempia ja joku pomittaa! Auta! Alas! Rip. Okei. Okay. Täällä on sit kamaa täällä ylhäällä. Kuolit siihen ylös. Joo. Et sitten kertonut minulle, että sulla on kulta-omena. Tän takia me just käski sun tehdä nää suojat tänne. Ai käskit vai? Käskin tehdä jossakin vaiheessa suojat. Joo.
4 pelaajaa ja pari tiimiä jäljellä. Eikö se ole yksi tiimi? Ei koita tiimata, tai no joo, ei, no joo, ei mitään. Ei mitään. Kaikki paremmat mahdolliset tavarat nyt. Okei, me joudun... Riippi, mä en saanut sitä yhtä timanttia, niin me joudun tekemään nyt timanttihousut. On kyllä joo. Hieman jännä nimi, timanttihousut. Mieti, jos sä oikeassa elämässä menisit timanttihousuilla. Voin sanoa, että et ehkä jaksaisi kävellä. Hmm. Mä oon kauhean kuumotuksen vallassa tällä hetkellä. Stalkkaa niitä vihollispelaajia ja kerro mulle kaikki niistä. No tää yksi, joka on täällä midissä, ampuu koko ajan noita kahta tiimiä, joka on täällä. Jee. Yeah. Nyt pitäisi tulla, nyt tuli. What? Siis refillaus. Niin. Onks siellä jo enderpearlia? Jos sä heität enderpearlin tuon keskelle silleen, että se toi ei näe, niin sä pääset sen selkään varmaan. Ei kun mä haluun, että se tappaa nuo kaksi muuta. Nuo kaksi on tuolla nytten. Tästä ei tuu ole hyvä. Me joku menee midiin kohta, jos tää minun paikka räjähtää. Ossit! Me vois stalkata sitä ihan rauhassa täältä. Mäkin oon tässä vieressä. Ois kiva nähdä sut. Oi please, nyt povitan niitä pikkasen. Tuolla joku vauva rauta-armorit päällä. Ei mieti, jos Skywarsissa sais ton Infinity Bowin, se olisi ihan nice. Se ois nice. Sitten jää aimbotin. Doomissa kannattaa olla yksi jossakin kaukana muista pelaajista. Eiks tossa 2 minuutin päästä tuu toi... Tasapeli. Ne. Häh? Eikö sitten 2 minuutin päästä tuu tasapeli? Eikö sä sanonut jossain vaiheessa tulee jotain lohikäärmeitä? 10 sekunnin päästä tulee lohikäärmeitä. Se summo on muistaakseni ihan keskellä. Jaa, nyt tulee. Tapelkaa nyt keskenään, please. Ja nyt toi lohikäärmö, se kuoli se yksi, kun lohikäärmö tappoi se. Kaksikin kuoli jo. Kaikki kuoli. Kuoliks? En oo kuollut minä. Kaikki melkein kuoli. Kuoliks? Ei minä oo kuollut. Yksi on elossa. Ei! Mie hävisin. Mie tulin toiseksi. No joo. Nää kaksi peliä oli nyt aika lailla sun pelejä. Niin kaksi peliä oli. Hei, mie löysin yhden tähän mystery boxin. Siis kahden tähän mystery boxin. Joo. Mie en muista sitä komentoa, millä mie sain siut minun loppuun, niin tuu 45 loppuun. Jos vai 45? 45. Onks sulla sitä? Juu, siellä sä näytät olevan, moi. No tuu kattoo, mitä mies on mä katon aina täällä lopussa, että sulla on eri skini, mutta... Joo, siis se johtuu siitä, kun mun skinissä on pieni salaisuus. Mä voin näyttää se jossakin vaiheessa. Kato, mitä tulee. Common call emote. Mä voisin näyttää se. Sit tiedätkö, mitä nää emotet on? Siis ne on niinku tällaisia. Kato, mun naamaa. Mulla, mä en oo täällä Hypixelissä pelannut oikein melkein yhtään, niin mulla ei oo täällä oikein mitään
noita. Juu. Kato, me on saanut eeppisen emoten. Kato, tää on pikkasen rahaa. Mitä? Myös sun siellä... Niin joo, ei mitään, ei mitään. Meidän katsojat ei nähnyt kunnolla siis, eli me on saanut tällaisen. Kun me olin väärässä moodissa. Me on saanut tällaisen. Silloin kerran, mä en muista näytinkö me tätä, mutta siis... Tää liikkuu? Mä olin käytännössä katsoa sun selän takana. Voit sitten katsoa tästä videosta. Ja nyt mä vaan nää kolme sielujuttuu ja katon mitä mä saan. Confirm. Rolling. Eli tästä siis voi saada kittejä niinku kaikkeen jännään. Joo, mä oon ehkä joskus avannut yhden tommotteen. Ei tullu! Missä sä oot? Redstone Master. Mä en tiedä mikä se on. Missä sä oot? Mä oon siinä ihme enkelin luona, tai sen milloin mustat siivet. Okei, mä saan jonkun... Niin joo, tuo. Rookiekin team. Mä en oo varma mitä se tekee. Mäkin sain avattua yhden. Jee, ootas hetki. Mitäs saat? Mä sain Mine Expertti se Park 1 megajutu. Joo, mä en oo varma mitä se tekee. Oliks se... Se ei tainu olla kitti. Se on varmaan Mega Skywarsiin joku mainauskitti. Joo. Hetkinen, ootas. Soul Harvester. Mie saan... Ei! Ei, mie painoin väärää nappia. Multa jäi nyt yhtä vaille, mie pitäis käydä tappaa yksi pelaaja, et mie saa yhdessä oli. Mut siis, kun työ saatte... 1000 coinia, niin työ käytännössä saatte 10 sielua ostettuun emeraldista. Nyt menette tähän Ender-ihmejutun kohdalle ja sitten painatte tuosta. Mie voisin joskus pelata tätä ja ostaa 100 ja tehdä unboxausvideon. Ja katsoa tuleeko sitä mitään. Eli mä saisin unboxattuun 10. Ja se olisi maksimi mitä mä voisin käytännössä ottaa. Mut sit mä voisin pitää ihan törkeästi koineja ja ostaa niillä. Okei, mut mä katon tätä mun... Mikä tää on? En mä voikaan katsoa sitä, koska mä en osaa katsoa sitä. No, mutta ei mähän mitään. Pitää katsoa sitten, mitä jännää tässä tapahtuu. Mut siis joo. Tää video oli tässä, käykää nyt äkkiä kommentoimaan sinne, että eka ja haluun mukaan tähän minipelivideoon ja sitten yksityisviestillä tai jotenkin annatte minulle nuo, mitkä ne on teidän Steam-yhteystiedot, koska muuta juttua minulle ei tällä hetkellä ole, koska minä eikö ladata, minä olen laiska. Niin sitten pääsette mukaan videoon ja saatte valita peli. Me tehdään nyt toinen jakso putkeen tämän Jontun kanssa. Minä sanoisin nuo tontuksi tästä lähtien Jonttuun, hahaha. Ja tosiaan te voitte päästä monta kertaa minun kanssa pelaamaan minun videoihin mukaan, mutta se vaatii vaan sen, että... Sanokaas nyt. Se vaatii sen, että siinä välissä on joku muu pelaaja. Ja jos tulee ihan ylemmäärä jotakin samaa henkilöä, niin sitten minä laitan käytännössä katsoen jollekin joksikin ajaksi jäähylle, koska niin kun esimerkiksi tulee koko ajan vaan saman pelaajan kanssa oltu, niin sitten siitä lähtee... järki niin kuin siitä, jos niin kuin kello 3 aikaa yöllä katsoo, kun meillä tai YouTubeen video, ja sitten on sillä ekana ja kirjoittamassa aina silleen, niin se ei ole hyvä. Ja etenkin, jos niitä on kaksi, niin ne olisi aina vuoron perä, ja sitten siihen kyllästys aika nopeasti. Niin, tämä on pientä sähläystä, minä aina tunteen mukaan katon, että jos on ollut tosi monta kertaa, niin kuin aina perän jälkeen tosi monta kertaa, niin sitten minä sanon, että minä otan sen toisiksi, ensimmäisen kommentoija ja muuta. Toivottavasti ymmärsitte, mutta se olisi sitten moro. Jonttu, me on tässä sun selän takana. Tässä moi. Se olisi sitten moro. Nähdään ensi videossa. Me olin Tuba ja tää oli... Mihin kertonut tätä level 1 Silverfish. Me osaan muuten tehdä tällaisen, että se niin kun näyttää sen leveli, mutta me en osaa automatisoida sen kulkureittiin. Me saisi sille 1000 HP:tä ja sitten voisitte yrittää tappaa sen. Okei, mutta... Se olisi moro, tää oli 7. osa muistaakseni. Minä näytän hassulle, kun meillä on tää pingviini juttu päässä. Niin joo, sen takia minä näytän sulle erilaiselle. Katos. Kun minulla on tää... Missä se on? Hatut. Niin kun minä käytän tätä pingviinihattua. Mites minä saan nää
Niinku sulla on toi Niin kun meillä on kengät nää, ja... kun meillä on tää kostume-juttu tässä päällä, niin näyttää, että mulla on se mun oikea skini päällä, vaikka mä käytän nyt näitä juttuja mun päällä. No mutta, ehkä tässä nyt muuta, se olisi sitten moro.